Se kuulostaa kyllä mielenkiintoiselta. Ootko muuten valmis nyt aikamoiseen semmoiseen action-figuurien kohtaamiseen? On, meillähän täällä kädet ja jalat heiluu koko ajan. Mahtavaa, nimittäin nyt me päästään semmoista todistamaan, kun Ossi Oikarinen ja Vin Diesel jutustelevat. Mr. Diesel, you have a second from Finnish Tally? Yes. Excellent. New movie coming up, Fast X. New movie coming up, Fast X. Mr. Diesel. So new movie coming up right now? Yes. Is your charger going to be faster than the Formula One car? What's going to happen? Oh, that's a good question. God, that's the question. So which is going to be faster? I need to know. No, I can't tell you. I can't tell you. It's the only question everybody wants to know. And today's race? We're excited. We are excited. This is going to be fun. Okay, have fun. Thank you so much. Siinä oli haippi kohdillaan Mr. Vin Dieselillä, jonka hauis oli 1,5 kertaa Ossin pään kokoinen. Mä luulin, että Ossi ottaa siitä puolinelson ja heittää Dieselin. Mutta aika hyvä. Hyvä setti ja innoissaan. Supertähti kyllä, ja kyllähän siinä nähtiin noi elkeet, mitä oli. Ja supertähtiä gridillä liittää, lyödään yksi tennispallo sinne takaisin.